Moikka! Niin, täällä puolella jumalauta. Joo. Sauna on käynnissä. Tupakka, piippu toimii. On sitä kotikoulut kaikillakin ja kaikkea heitä. Aika hienoja. Mutta itse asiassa, et mä nyt tiedänkin, että mitä tää videoaihe nyt mahtaa olla. Kyllä tästä joku semmonen lätinä ja pörinä tai jörinä vähän tulee, mutta joku semmonen juttu aluksi tulee vähän, että ulospäin. Tuntelen, että oliko jotain kertoa, mutta ei osaa nyt laittaa kasaan noita kaikki niitä ajatuksia, kaikki mitä siinä päässä, että ei osaa niitä laittaa ihan puketaan sinne sanojen sisälle niitä kaikkea, mutta tämä on semmoinen ihan, että voi olla vähän semmoinen itku tai mitä vaan, että anteeksi vähän välillä poltta, mutta ei suosittu kukaan, että tämä on vähän semmoinen, mä en tiedä itsekin mitä se nyt on, vähän semmoinen, tuli vähän semmoinen kumma tunne tuli vähän päälle, että kävi mun sinne kaveri nyt eilen, hän tuli tänään sit, no ei nyt ihan äsken, muutama tunti sitten, että hän meni pois ja toinen jälkeen vähän sinne istuskelenut ja miettinyt näitä juttuja. Koko tuo elämä ja mitä siinä kaikki on tehty ja oltu ja nähty. Ja vähän semmoinen tyhjä olo välillä tulee semmoinen, tai mä en tiedä mitä, kuinka sitä nyt ihan tarkasti kertaisin suomeksi, että ei osaa suomi niin hyvin, mutta vähän semmoinen välillä tulee semmoinen, että moittiin ihan vittu mennyt. Ihan jumalan olla. Näin iso suur olla, että vittu, mä enää me jaksaa ja kaikkea. Et mistä se tulee tai mitä se on. Se on ihan semmonen, että vittu, no nyt, ei vittu. Nyt mä otan ihan puhe. Palautun sinne, ihan sinne systeemi takaisin, vittu. Mä palkkatöihin ja alkan tekemään sitä palkkatyötä ja olla ori eteenpäin. Ja siinä elää ihan life ja helppoa kaikkea. Mä vittu, otetaan seinän sisältä raha ulos. Ostat mitä vaan haluat. Kaikki saa rahalla. Vaan vähän pitäisi tekemään orjia, mutta ei se haitte. Kuitenkin sitten kaikki on sun ihan olemassa ja kaikki toimina. Vittu se muusikka huutana. Jumalauta. Aja. Että joo. Tää semmoista. Joku semmonen kumma tunne ihan sisällä, että perkele. No tosi ei jaksa enää perkele, väli on no siin pitkästä aikaa vähän ollut siin muutaman viikon tai viimeinen kuukausi tai kahden kuukauden sisällä vähän semmonen olo, että tosi vittu ei jaksa, että vittu pitäis tekemään sen joku laisi kasvismaja, laittamaan vähän sinne peinareita ja saada vähän ruokaa, että kaikki pitäis laittamaan tekemään itsenä. Ihan itse pitäis kaikki tekemään, että pärjätä kuitenkin. Sitten vaan muistan, että oi vittu, mä olin, alright, mä olin se 8 tuntia töissä, vittu, mä voitin sieltä seinästä rahaa, mä menin kaupassa, mulla kaikki oli. Ja mulla oli se huono työpaikka, oli se palkkakin ihan ok ja kaikkea. Mutta nyt, no, kyllä mä olen vähän laiskakin, mä ihan tunnustan, että kyllä mä olen laiskakin saatan olen. Että kyllä sen nyt, pitäisi se kaikki ne polttopuut, kaikki siinä hakemat nyt pärjättää. Ja se on vähän semmoinen, moitti vähän mennyt vähän, mutta nyt oli sitten kaveri meni sitten pois tuon jälkeen. Mä halusin miettiä sitten kuitenkin, no, tuohon saakka oli kuitenkin, että ihan semmoinen, oli se moitti mennyt ja kaikki vittu, tosi ei jaksa, että no. Kävin mulla siinä aikaisemminkin siinä muutama suomalaisten ihmistenkin kylässä. Kiitos teille kaikille ja kiitos kaikista lahjoituksista ja kaikista muusta. Tosi paljon kiitos. Ja tuon aikakin sitten mä muistan, että mulla olikin, no ihan fyysinen ihminen oli sun vieressä, sä juttelet hänen kanssa kaikkea. Sitten hän meni pois. Sitten kun taas semmonen ihan, että ei. Mitä vittu, kuka mä olen, miksi mä olen täällä, vittu, musta ei mitään apua, ei mitään vittu, että no,
ma pyrgin nüüd onnenpäin jah, et pääsida kogu see süsteemist, et palkatöist ja palkahommist ero. Mutta ta jälgist on see ihan, vittu. Ma ei ole kuga, ma olen ihan nolla. Mutta täna nüüd see tuli siit taas see, ihan see sama tunne, et noh, seda aga ma nüüd vähän nauhatangi, et ma ei tea, onko siin mida sellest aiheesta tai sest puhest jodan siin viisata ja jodan semmoista. Vaan kun ma kerrosin, et see vähän semmoinen lädine järine pärine vähän on, et. Mutta jah, et ei teada, et. Mutta sitten hän meni sitten pois. Hän toi siin tavareita, et kaikessa mulle toisetkin lahjat võetat. Ja sitten kuitenkin no, huomasin taas, tuli semmoinen tunnelma, et no kuitenkin sitten, no right, ihmiset kuitenkin pitää minusta tai arvosta tai jotain semmoista. Mutta nyt siis hän meni pois, sitten taas tuntui niin ihan vittu. Vittu, mä olen jossasin metsä keskellä. Olenkin ihan vittun yksi, kukaan ei huvitte mitään, et noh, ma ei tea, mitä se tunnelma tulee. Mutta noh, kyllä mä tiedän. Et te olette siellä mukana mun kanssa, kiitos, että seuraatte, jaksatte, kommentoida ja mitä vaan tehdä ja kaikki neid jutteja. Et see on see kuitenkin seesta. Et noh, ma olen nüüd itse koomanud, et ei ole see helpo saada siit seesta süsteemist ulos. No, et see, vittu, meil on voosin varrel nii saadasti kusetud, harjutatud, et vittu nüüd, et tege vähe tööd, tee vähe tööd, küll on sul kaikki järjestud, kaikki perfekto. Ei ma siit on mida paha keera, jah, küll oli kaik, et oli raha, oli kaik ja nüüd see on see, et minna nüüd see ihan see vaba ihmisena suunda, et tosi see saada on vittu, see ei ole nii helpa, kui ma itse siin viimene kesa suunnitelin, et kui ma viimene syyskuussa tuli tohon asuma nagu. Noh, sitten kesa ma suunnitelin seda kaik, et kuiga ma nüüd tulen see tohon paikalle, kaik on ihan hea, kõik on aika helpo, laidad vaan rooga sinna pähe, teed peenarid, porknad, perunad, vähe tilli, sibuli, vähe laidad maha ja vittu, sul on kaikki näha. Mets on veeressa, ootad polttapuud, kaikki toimina. Mutta see talvi nüüd asutud täällä, oldud kuitenkin kogemuksi saadud, nüüd see kevad on tulnud, on tehtud peenaremaid, rooga laidad, kaikki, et no. Ja siis vasta nüüd algad ooma. Jumala haude, vittu, et see ei ole nii helpana. Et tulega see siit, et Et kuitenkin olet sitten harjunut, saadunut, perkele. Mul on raha, ma ootan ta raha, ma minna kauppa, ma ostan mida vaan, mida halun. Et ei pidas mida erikoista semmoste ranka ja juttu tegema, et mistä viitusta see tuleb. Noh, varmasti tulee sealt, et en ma tiedä, et ihan takka. Perkele auriga polta, jumala auta. Ja saunagi vähän päälle, mutta ei see haita. Ja saun on aika okko. Hyvä leuly, jos olet saunamassa. Et jää semmoinen kumma. Semmoinen ihan tyhjä, ei kukaan tunnen vahet on semmoinen päällä nyt, että mistä se tulee tai mitä se on, että ja miksi se on, että no miksi se, no kaikki ne, ma olen varmasti nyt kertonut, miksi se kaikki näin tapahtunut, mutta jaa, että se voi olla nyt se juuri tuo hetki, että sitten itse, nyt on se poikki menossa, no, että ei jotain semmoista, että nyt no tappele nende ajatusten kanssa, et vittu, otan teda soidu ja vittu ma minen. Ma pääsen taas hüvan elamaan, vittu mul on kaikki sitten, ma vaan laidan raha sinna pöuda ja kaikki tulee, kaikki on sul olemassa. Tai sitten vittu, ei ma veel mine poikki, ma vittu veel jaksan, tema vuoden veel jaksan, no. Kaik see rangempi aega on kuitenkin pärjatud, oldu. Et ongi see juur, et no, vittu, nüüd on see. Ihan segaseks minna mõtted, ajatuksed. Et jogu sõmmel, ma ei tea, mida ma itse nüüd halungi kerduda, no, ma ei osa seda kõike pugeda ihan sonaks siin, mida ma halun siit ulos kerduda. Mutta jah, see on semmoinen piste, ma luulen, et semmoinen paiki minemis piste, et jos nüüd vähän veel kesta vähän, et sitten voi olla vuoden pärast. Sitten on aika helppo ja sitten alkaat meetima, katsot tagantjärgi tuo video itsekin. Jumala auta, mida tühma pojana. Ihan kõdi pask, et sa ei jaksa, sa ei jaksa. Et see elama. Nüüd on su elama jumala life. Ja. Ei teada, mida see nüüd targata, aga jah, küll see on vähe semmoinen, et no,
mietin sen itse, että ei tiedä jää. Et se on vähän semmoinen, kuulosti vähän semmoinen itse ja itkeminen tai jotain semmoista, mutta ei se hätä, että vittu kyllä, kyllä se minä eteenpäin, että mä mietin, että menenkö mä poikki tai minä, että vittu ei tiedä, että kestäkään ja ennen kestä, että no, katsomme sitä juttu eteenpäin, että no. Tää on semmoinen jörinä ja pyrinä, että sitten se tuli, aika, no, mä en tiedä, kuinka paljon sitten nyt saitte sellaista ajatuksesta kiinni, mitä mä tarkoittasin tai miettisin, että no, ei olekin mitään tärkeä, saikka se sitten jotain kiinni tai ei saanut, tai tulikin jonkinlaisia ajatuksia. Mutta semmoista se sitten tuli, että no ei tiedä, mennään päivä kerralla, että otan vähän lisää löylyä ja kotikallia ja kyllä se elämä menee eteenpäin. Mutta jes, kiitos, jos jaksasit katsoa loppuun saakka, jos on kommentoita, niin kommento aina. Meille kiitolla odotan Telegramissa tai tosi YouTuben kommentti tai mihin vaan. Että. Tai kerro jotain, on sulle kerrottu, että mitä vaan. Että. Jos on sulle ihan samanlaista, että ei ole mitään tarkkaa, että pitäisi olla joku aihe tai mitä vaan. Tähän se on semmoinen. Mutta jes, mä laitan tosta nyt mikki kiinni ja nautin vähän aurinkotta ja sitten vähän lisää löylyä. Mutta jes, kiva kesän jatkuu. Olla yhteydessä, pitää huolta lähetessä olevasta ihmistä, itsestä pitää huolta. Ja kyllä me jaksamme, olla yhteydessä. Jes, if kiitä vielä. Tosi. Moikka. Tehtä näin. Tämä kertaa.